Päivä. Joo, äsken tulin tuossa töistä ja eihän siinä sen kummasempi. Yksi päivä tuossa takana. Ei ole vielä alkanut, mutta kyllä tässä kohta alkaa sitten, niin semmonen rumpa sitten töissä, että joutuu varmaan tekemään tuplavuorojakin. 16 tuntia ja siinä tullaan sitten yövuorokin ja iltavuoro, yövuoro ja vaikka mitä vuoroa, että no, eihän se tiedä kun setelirahaa vaan. Setelirahaa nippuja, että kannattaa tehdä silloin kun se kun on tommonen tämä työ, missä minä olen semmonen kaasiluontoinen, niin silloin kun on se kiima-aika, niin silloin sitä kannattaa vaan painella. Eipä sinä sen kummosen. Ja joo, ja sitten tosiaan sehän minun piti sanoa, niin minä lähden sinne en nyt tulevana, mutta sitä seuraavana perjantaina, niin lähden tuonne Merikarvialle ja sinne lähen, missä Spintupe on kehitetty ja siellä järjestävät semmosia erilaisia kalastuskursseja. Minä menen semmoseen sitten sinne ja semmoseen on ilmoittautunut ja siinä päässä on sitten ihan ammattioppa mukana kalastamaan Spintupeella ja Spintuppe on keskittynyt nyt se kurssina. Kyllähän minä nyt osaan sillä kalastaa, mutta se nyt ei ole siinä se idea, vaan siinä saa hienoja kokemuksia ja sitten päässä ihan mereelle. Mereelle kalla, että päästään järvi vähän eri olosuhteisiin sitten, että merikalastusta ja sieltä tehdään sitten siitä, kyllähän sitä varmaan seuraavaa sitten, en tiedä tullaanko seuraava, saanko minä tässä välissä tehtyä jakso, mutta kyllä siltä sitten siitä tullaan niin kuin erillinen jakso, kalastusjakso, ja sitten olisi tarkoitus käydä, siellä on sitten tehtaan myymälät löytyy kaikki, niin siellä ostoksilla sieltä olisi nyt, kun silloin aikaisemmin kerran puhuin sitä perhovehkeistä, niin sieltä olisi tarkoitus sitten ostoja. Ehkä perhovehket ja uudet pelastusliivit ajattelin ehkä ostoja. Sua nähdä sitten mitä tullut ostettua, mutta siellä on iso kohden sanneliö tehtaan myymälä, niin sehän on kuin karkkikaappa. Että semmoista on sitten luvassa ja tosiaan kun Spintupeesta silloin kun löysin ne alun perin, niin sitten tutkali Eomeri sivuja ja sitten tuli ilmi, että siellä järjestävät sitten niitä kursseja, kalastuskursseja ja semmoisia, ja siinä piässä sitten kalla merelle. Heti ilmoittavun semmoisen mukaan. Mutta ei sinne mitään. Katsellaan niitä, että sitten viikon piästä ja näin nikkästi. Ja ehkä tässä tämän kummasimpia tunnelmia on. Että vettä on saanut. Vettä on työntänyt kyllä paljon. Nurmikon leikku on tuossa eessä, että no nyt se on toinen kerta, kun se joutuu tässä syksyllä, että monesti, kun se arvi, kyllä se joutuu ainakin 4 kertaa vielä ajamaan, 3-4 kertaa. Tuntuu, että vaan kiihtynyt tuo kasvu, vaikka syksyllä on. Mutta eipä tuo haettu mitään. Joo, mutta ei tässä tämän kummasempia, että vähän informaatiota tulevasta ja näin nikkästi. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin.